Nimeni on Outi Manninen. Olen koulutukseltani perinnöllisyystieteen tohtori ja työskentelen Boreal Kasvinjalostus Oy:ssä. Boreal Kasvinjalostus on kotimainen yritys, joka kehittää uusia viljelykasvilajikkeita suomalaisten viljelijöiden käyttöön. Jalostamme kaikkia tärkeimpiä peltokasvilajejamme. Työtehtävänäni Borealissa on vastata genomiikan menetelmien kehittämisestä ja käytöstä lajikejalostuksessa. Tässä luennossa kuvailen lajikejalostuksen tavoitteita ja jalostusprosessin kulkua. Erityisesti keskityn kertomaan, millä eri tavoilla uudet genomiikan työkalut voivat auttaa lajikejalostusta. Lopuksi katsahdamme myös tulevaisuuden kasvinjalostukseen, mihin suuntaan olemme menossa. Jokaisesta viljelykasvilajista, kuten vehnästä, härkäpavusta tai timoteista, on olemassa useita erilaisia lajikkeita. Lajike eroaa sekä geneettisesti että näkyviltä ominaisuuksiltaan muista lajikkeista. Lisäksi lajikkeen on oltava yhtenäinen ja pysyvä sukupolvesta toiseen. Kasvinjalostajat kehittävät jatkuvasti uusia parempia lajikkeita. Lajikejalostuksen päätavoite on ollut kautta aikojen tuottaa satoisampia lajikkeita. Ajan kuluessa satoisuusjalostus on saanut erilaisia painotuksia. Nykyään satotasoa pyritään kohottamaan siten, että hyvän sadon tuottaminen aiheuttaa pienemmät ympäristövaikutukset ja vaatii viljelijältä vähemmän viljelytoimenpiteitä. Esimerkiksi satotason nosto tietyllä lannoitustasolla tehostaa lannoitteiden hyväksikäyttöä ja toisaalta esimerkiksi korren säätöiden käyttöä voidaan vähentää jalostamalla lujakortisia lajikkeita. Kasvilajikkeen resistenssi eli kestävyys on kaikista ekologisin ja taloudellisin tapa suojella viljelykasvia tautien ja tuholaisten aiheuttamilta sadon menetyksiltä. Siksi resistenssi on keskeisenä jalostustavoitteena lajikejalostusohjelmissa. Muuttuva ilmasto on myös otettava huomioon lajikejalostuksessa. Ennusteiden mukaan sään ääriilmiöt yleistyvät ja viljelykasvien tulisi selvitä niin kuivuudesta kuin liiasta märkyydestäkin ilman suuria satotappioita. Myös uusia kasvintuhoajia on odotettavissa. Viljelykasvin tuottaman sadon on myös täytettävä teollisuuden ja lainsäädännön asettamat laatuvaatimukset. Nämä voivat koskea esimerkiksi viljan jyväkokoa tai valkuaispitoisuutta. Myös eräiden sienitautien aiheuttamille toksiineille on asetettu raja-arvoja. Vaikka ympäristöolot vaikuttavatkin suuresti sadon laatuominaisuuksiin, myös lajikkeella on merkitystä, kun testataan kelpoisuutta tiettyihin teollisuuden prosesseihin. Kasvinjalostus käyttää perinteisesti hyväkseen sitä perinnöllistä vaihtelua, joka lajin sisältä löytyy. Lajikejalostus on pitkä prosessi, joka kestää ensimmäisestä risteytyksestä siihen, kun lajike tulee kauppaan, jopa 10-20 vuotta lajista riippuen. Lajikejalostusohjelmissa materiaalina käytetään genotyyppejä, jotka ovat sopeutuneet paikalliseen ilmastoon ja viljelymenetelmiin. Perinnöllinen vaihtelu on usein melko kapealla pohjalla. Näin on erityisesti Suomessa, jossa moni viljelykasvilaji kasvaa aivan levinneisyysalueensa pohjoisrajalla. Lajikejalostuksessa luodaan uudenlaista vaihtelua risteyttämällä. Kasvinjalostaja valitsee joka vuosi kasviaineistostaan parhaat risteytysvanhemmat. Erilaisia risteytyksiä tehdään vuosittain kymmeniä. Risteyttäminen on tarkkaa käsityötä, joka tapahtuu kasvihuoneessa pinsettien avulla. Uusia, perimältään erilaisia jälkeläisiä syntyy vuosittain useita tuhansia. Näiden joukosta pyritään tehokkaalla valintasysteemillä valitsemaan parhaat. Aluksi kustakin jälkeläislinjasta on käytettävissä vain vähän siementä, mutta vuosien mittaan määrää saadaan kasvatettua ja voidaan perustaa keranteellisia satokokeita usealle koepaikalle. Satotulosten sekä erilaisten havaintojen, mittausten ja analyysien pohjalta jalostaja valitsee jatkoon parhaat lajikekandidaatit. Jalostusohjelma tuottaa usein kauppaan 1-3 lajiketta 1-5 vuoden välein.
Lajikejalostuksen lisäksi tarvitaan usein myös esijalostusohjelma, jonka avulla pyritään tuomaan uutta perinnöllistä vaihtelua hallitusti lajikejalostusohjelmaan. Varsinkin taudinkestävyysominaisuuksia tuodaan yleisesti niin sanotun takaisinristeytysohjelman avulla lajikejalostukseen. Takaisinristeytysohjelmassa eksoottinen geenilähde, esimerkiksi geenipankista saatu maatiaiskasvi, risteytetään useita kertoja peräkkäin hyvin sopeutuneeseen lajikkeeseen, jotta esimerkiksi kasvuaika saadaan riittävän lyhyeksi ja satotaso riittävän hyväksi. Tässä näette kuvia Borealin koekentiltä. Meillä kylvetään vuosittain yhteensä yli 40 000 koeruutua, joiden avulla etsitään tuotetusta kasvimateriaalista lajikkeeksi sopivia genotyyppejä. Alimmaisessa kuvassa näette pienikokoisin koeruutupuimurin. Nykyaikaiset koneet hyödyntävät niin GPS-paikannusta kuin NIRS-teknologiaa, jonka avulla voidaan muun muassa määrittää korjatun sadon kosteus- ja proteiinipitoisuus. Kaikki lajikeominaisuudet syntyvät geenien toiminnan tuloksena. Geenitoimintaan vaikuttaa tietenkin myös ympäristö, ja osa ominaisuuksista vaihtelee paljonkin kasvuympäristön mukaan. Toiset ominaisuudet taas ilmenevät vakaammin. Jalostajan tehtävänä on tuottaa uusia, hyviä geeniyhdistelmiä. Kaikki jalostajan tekemä koetoiminta, havainnointi ja analyysit tehdään, jotta saataisiin arvioitua uusien jälkeläisten perinnöllistä potentiaalia. Nykyään on kuitenkin menetelmiä, joilla perimässä olevia eroja voidaan tehdä näkyväksi suoraan DNA-tasolla. Tähän tarkoitukseen on kehitetty monia DNA-merkkitekniikoita. Laajimmassa käytössä ovat niin sanotut SNP-merkit. Kirjainlyhenne SNP tulee sanoista Single Nucleotide Polymorphism, ja termillä tarkoitetaan DNA-molekyylin yksittäisessä nukleotidissa ilmenevää eroa. SNP-merkkiä voidaan käyttää työkaluna, jolla tehdään näkyväksi perimän DNA-molekyylissä olevia eroja. Erilaisilla laboratoriotekniikoilla voidaan kerralla tutkia joko yhtä, muutamia kymmeniä tai jopa kymmeniä tuhansia SNP-merkkejä. Yksittäisten SNP-merkkien analysointiin sopii parhaiten qPCR-laite. Esimerkki tällaisesta on vasemmalla. Tuhansia SNP-merkkejä voidaan puolestaan analysoida kerralla SNP-sirujen avulla. Esimerkki tällaisesta näkyy oikealla. Näiden ääripäiden väliltä löytyy myös laitteisto, jolla saadaan esimerkiksi 96 näytteestä näkyviin 96 SNP-merkkiä yhdellä kertaa. Tämä on keskellä näkyvä laite. Täydellisimmän SNP-tiedon tarjoaa tietenkin koko genomin DNA-järjestyksen sekvensointi. Monella viljelykasvilajilla on kuitenkin varsin monimutkainen perimä. Esimerkiksi ohralla on enemmän geenejä kuin ihmisellä. Jalostuksessa koko genomin sekvensointi ei ole käytännöllinen ratkaisu, sillä resurssit kannattaa käyttää viisaammin muualla. SNP-merkkien analysointia varten kasvista otetaan pieni pala lehteä, josta eristetään DNA-näyte. Lehden sijasta voidaan käyttää myös muita kasvinosia. Näytelevylle pipetoidaan sekä DNA-näytteet että reaktioseos, joka sisältää tarvittavat ainekset tietyn SNP-kohdan monistamiseksi polymeraasiketjureaktiolla. SNP-merkkiin liittyvän fluoresoivan leiman avulla kyetään tunnistamaan tietyn SNP-kohdan alleeli eli geenimuoto. SNP-analyysin tuloksia voidaan tulkita laitevalmistajien tarjoamilla ohjelmistoilla. Vasemmassa kuvassa jokainen piste edustaa yhtä näytettä. Ohjelmisto ryhmittelee eri näytteet niistä havaitun fluoresoivan signaalin perusteella joko jommaksikummaksi homotsygootiksi tai heterotsygootiksi. Kuvassa vihreät ja punaiset pisteet ovat erilaisia homotsygootteja ja heterotsygootit erottuvat sinisinä. Miten tämä DNA-tason genomitieto sitten auttaa lajikejalostusta?
Palataan kuvaan lajikejalostusprosessista. Genomitieto voi auttaa ratkaisemaan monia prosessiin liittyviä asioita. Jalostaja joutuu pohtimaan, miten löytää parhaat vanhemmat risteytyksiin. Tai mistä voi tietää, mitkä risteytyskombinaatiot tuottavat parhaat jälkeläiset. Huolenaiheena on myös se, miten jalostusohjelmassa säilyy riittävästi geneettistä vaihtelua, vaikka aineistoa valitaan rajusti tiettyyn suuntaan. Geneettinen vaihtelu on kuitenkin kaiken jalostuksen pohja. Miten valita parhaat yksilöt jatkoon jälkeläistöistä jo silloin, kun siemenmäärä ei riitä testaukseen koekentällä? Satojen jalostuslinjojen testaaminen kentällä on lisäksi kallista, joten olisi hyvä karsia huonoimmat pois jo ennen kenttätestausvaihetta. Miten seurata koko jalostusprosessin laatua ja onnistumista ensimmäisestä risteytyksestä siemenlisäyksiin asti? Genomiikan työkaluilla tuotettu tieto mahdollistaa laaduntarkkailun ja auttaa lisäksi jalostajaa tekemään oikeita ratkaisuja. Borealilla käytämme genomiikan työkaluja 4 eri osa-alueella. Näitä ovat DNA-sormenjälkien tuottaminen, diagnostiset geenimerkit, geneettisen monimuotoisuuden eli diversiteetin seuraaminen sekä genominen valinta eli lyhyemmin genomivalinta. Kerron jokaisesta osa-alueesta lyhyesti. Genomitieto saadaan parhaiten hyödynnettyä, kun kaikki tehdyt DNA-analyysit tallennetaan DNA-tietokantaan. Tietokannan avulla uusia DNA-näytteitä on helppo verrata tietokannasta löytyviin aiempiin näytteisiin. DNA-sormenjäljen avulla pystymme esimerkiksi tunnistamaan lajikkeita ja jalostuslinjoja, varmistamaan lajikeaitoutta sekä valvomaan koko jalostusprosessiamme aina risteytyksistä peltokoevaiheisiin ja siementuotantoon asti. Aitousjalostuksessa tarkastelemme lajikkeen erottumista muista olemassa olevista lajikkeista sekä lajikkeen yhtenäisyyttä ja pysyvyyttä. Diagnostisia geenimerkkejä käytetään silloin, kun haluamme seurata jalostusohjelmassa yksittäistä tiettyyn ominaisuuteen vaikuttavaa geeniä. Diagnostinen geenimerkki tunnistaa tärkeään ominaisuuteen vaikuttavassa geenissä halutun muodon, eli alleelin. Usein diagnostisilla geenimerkeillä tarkastellaan esimerkiksi taudin kestävyyteen tai laatuominaisuuksiin vaikuttavia geenejä. Kuvassa on esimerkki vehnän leivontalaatuun liittyvästä diagnostisesta geenimerkistä. Vehnän gluteeniproteiinien alayksiköt vaikuttavat siihen, kuinka voimakas ja kestävä sitko saadaan leivottaessa muodostumaan. Gluteenin D1-alayksikköön liittyvä diagnostinen geenimerkki näkyy kuvassa punaisena pisteenä. Leipävehnän jalostusohjelmassa voidaan valita jatkoon jälkeläiset, joilla on tämä hyvään leivontalaatuun liittyvä geenimuoto, eli alleeli. Diagnostiset geenimerkit ovat hyödyllisiä myös valittaessa vanhempia risteytyksiin ja suunniteltaessa risteytyskombinaatioita. Kuvan esimerkissä risteytettäväksi valitaan geenimerkin perusteella ruostetaudille kestävät vehnät. Vasemmanpuoleisessa kuvassa nämä näkyvät punaisina pisteinä. Ja korkean proteiinipitoisuuden omaavat vehnät, jotka puolestaan ovat oikeanpuoleisessa kuvassa punaisina pisteinä. Näin on mahdollista jälkeläisten joukosta löytää yksilöitä, joissa yhdistyy 2 hyvää ominaisuutta, ruosteen kestävyys ja korkea proteiini. Samoja diagnostisia geenimerkkejä voidaan käyttää löytämään juuri nämä yksilöt laajasta jälkeläistöstä. Jalostusohjelmissa geneettisen vaihtelun säilyttäminen on avain siihen, että jalostuksessa päästään ylipäätään eteenpäin jatkuvasti sukupolvesta toiseen. Tämän vuoksi seuraamme jalostusmateriaalimme geneettistä samankaltaisuutta, toisin sanoen sukulaisuutta. Kuvassa on esitetty samankaltaisuusmatriisi eräiden ohralajikkeiden välillä.
Esimerkiksi Edwin ja Brage ovat selvästi läheisempää sukua toisilleen. Se on ympyröity kuvassa. Siellä samankaltaisuus on noin 0,73, eli 73%. Kuin vaikkapa Edwinin ja Botnian välinen samankaltaisuus, joka on vain hieman yli 50%. Kun jalostaja suunnittelee risteytyksiä, hän pyrkii parittamaan toisistaan geneettisesti eroavia linjoja ja lajikkeita. Näin varmistetaan, että jälkeläistössä on runsaasti vaihtelua, josta voi valita uusia geenikombinaatioita. Viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, esittelen genomitiedon käyttöä genomisessa mallinnuksessa ja genomivalinnassa. Genomivalinnassa tavoitteena on arvioida kasviyksilön jalostusarvo pelkän genomitiedon avulla. Näin erityisesti silloin, kun pyritään löytämään parhaat vanhemmat risteytyksiin. Genomivalinta perustuu mallintamiseen, jossa käytetään niin genotyyppi- kuin ominaisuusdataa. Dataa tarvitaan paljon, jotta malliin saadaan voimaa. Käytämme genomivalintaa nykyisin monitahoisen ohran, kevätvehnän ja kauran jalostusohjelmissa. Jatkossakin tullaan kuitenkin tarvitsemaan kenttäkokeita. Erityisesti lajikandidaatit testataan jatkossakin perusteellisesti pellolla. Tässä on vielä genominen valinta kaaviona. Lähtökohtana on mallinnuspopulaatio, joka voi käsittää esimerkiksi 2000 geneettisesti erilaista jalostuslinjaa. Nämä linjat genotyypitetään useilla tuhansilla SNP-merkeillä, jotka kattavat koko perimän. Lisäksi mallinnuspopulaatio testataan perusteellisesti peltokokeissa. Datojen avulla löydetään genominen malli, joka tuottaa genomiset arvostelut puhtaan genomitiedon pohjalta. Kun jalostaja tuottaa risteytyksellä uusia jalostuslinjoja, eli lajikekandidaatteja, nämä genotyypitetään ja niille lasketaan genominen arvostelu. Parhaat käytetään uusina vanhempina tai valitaan lajikekandidaatteina perusteelliseen peltotestaukseen. Lajikekandidaatit voidaan siis valita eteenpäin pelkän genomitiedon varassa. Kasvinjalostusyrityksessä genomiikka on aina osa tuotekehitysprosessia. Tuotteemme on uusi kasvilajike. Lajikejalostuksessa käytetään genomiikan työvälineitä silloin, kun siitä on hyötyä. Hyötyjä voivat olla esimerkiksi nopeus, kontrolli, resurssitehokkuus tai täysin uudet mahdollisuudet. Genomiikka on nopeasti kehittyvä tieteenala, minkä vuoksi tiiviit yhteydet tutkimukseen ovat välttämättömät. Lajikejalostuksen painopiste tulee siirtymään yhä enemmän peltokokeista genomianalyyseihin. Genomitietoa hyväksikäyttäen voidaan kasvilinjojen potentiaalia lajikkeiksi arvioida luotettavammin kuin peltomittauksia tekemällä. Tätä varten tietokantojen ja datan analytiikan sekä genomisten laskentamallien tulee olla kunnossa. Tulevaisuuden kasvinjalostuksessa tullaan käyttämään entistä monitieteisempää lähestymistapaa. Tämä on tarpeen jo sen vuoksi, että meidän on vastattava kasvavan ihmispopulaation ravinnon tarpeeseen, samalla kun ympäristönäkökohdat tulevat entistä tärkeämmiksi ja muuttuva ilmasto asettaa omat haasteensa ruoantuotannolle. Kasvinjalostuksessa genomisen valinnan käyttö tulee laajenemaan entisestään. Osaajia tarvitaan niin tilastotieteen, kasvinjalostuksen kuin genetiikan ja biotekniikan saralta. Geenien editointi on uusi lupaava tekniikka, jolla on mahdollista muokata perimää tarkasti kohdennetulla alueella. Molekyylibiologit, bioinformaatikot ja geneetikot parantavat jatkuvasti geenieditoinnin käyttömahdollisuuksia kasvinjalostuksessa. Euroopassa nykyinen EU-lainsäädäntö on tällä hetkellä kuitenkin hidaste editoinnin hyödyntämiselle. Uudet kuvantamismenetelmät mullistavat myös kasvinjalostusalaa.
Erilaiset lennokit sekä laajoilla spektrialueilla tapahtuva kuvaaminen tuovat aivan uusia mahdollisuuksia kasvien ominaisuuksien mittaamiseen. Kasvinjalostus onkin enenevästi erikoisosaajien välistä tiimityötä. Tärkeänä tavoitteenamme on omalta osaltamme varmistaa ruoantuotanto myös muuttuvissa olosuhteissa.